Maailman suurimpiin lannoitevalmistajiin lukeutuva Eurochem tukee laajasti urheilua ja juniorijääkiekkoa kotimaassaan Venäjällä. Tänä vuonna Eurochem lanseerasi uuden Suomen ja Venäjän välisen juniorijääkiekon ystävyysturnauksen. Espoolaisen Blues Matinkylän 10-12-vuotiaat pelaajat saivat syyskuisena viikonloppuna vieraakseen venäläisen Jamburg Kingisepp-joukkueen samanikäisiä pelaajia. Huisketta riitti, kun 4 joukkuetta otti mittaa toisistaan hyvässä hengessä. Lapsille kokemus oli aivan erityinen. Osa venäläisistä juniorikiekkoilijoista oli Suomessa ensimmäistä kertaa ja jääkiekkopelien lomassa vieraat ehtivät myös tutustua Helsingin nähtävyyksiin ja vierailla Linnanmäen huvipuistossa. Oli hauska pelata. Kiva. Siistiä pelaa ulkomaalaisen kanssa. No pari virhettä tuli, mutta ensin vastus oli kova ja paremmin meni kuin viime kerralla. Ihan hyvin meni. Ystävyysturnauksessa ei kruunattu voittajia. Kaikki joukkueet palkittiin pokaaleilla ja pelaajille luovutettiin mitalit. Palkinnot jakoi 2 venäläisen jääkiekon legendaa, Vladimir Petrov ja Boris Mihailov. Juniorijääkiekon ystävyysturnausten sarja saa jatkoa keväällä, kun Blues Matinkylän juniorit lähtevät pelimatkalle Venäjälle. Eurochemin viestintäjohtaja Vladimir Torin vie Espoosta Venäjän Novomovskovskin kaupunginjohtajalle viestikapulan suomalaisten ja venäläisten lasten ystävyysotteluiden jatkumisen merkiksi. Игра продолжится в России. Keväällä pelit jatkuvat Venäjällä. Поэтому ждем вас в гости в Москве. Odotamme teitä. Tervetuloa. Haluan kiittää erittäin paljon Eurochemia, joka mahdollisti tämän tilaisuuden. Erittäin hienoa, että tästä tulee traditio ja tätä tullaan myöskin jatkamaan.